Hyvää iltapäivää kaikille. Hyvää iltapäivää kaikille. Tänään pelataan Rivals of Aet. Ja Nyt on versus-ilta. onko? On. Tää on tämmöstä Liikuta, hardcore. liikuta. Ai, taas mukana. Oh yeah, No niin, tää on Early Access game. Oh. Tää on... Oh, saatana. Niin tää on nyt tää peli. Joo. Tää peli, mistä tiedät tää? Sä et tiedä Ei, tätä. kun siis sä sanoit että tää on se Aa. Super Smash Brothers. Niin, tämmönen. tää on tosi niinku Super Smash Bros. Like, mutta tää on niinku... Mä otan tää. Mulla ei oo siis mitään hajua tästä, mä oon ehkä... Ei kun mä otan tän. Nice. Sun pitää varmaan painaa tää ympyrää. Siis look at that. Siis... Damn! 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 Sillä on vittu pinkki maski ja kunnon hauikset ja... Tää on Early Access peli. Mä sain mun friendiltä kopion tästä näin. Ja tää ei periaatteessa oo legit. Mulla ei mitään haju tästä näin. Nyt on ainoa. Mut nyt me pelataan tätä näin. Versusta. Versus. Miten tässä hyppää? Kolmio. Aika loogista. Oh, what the fuck? Mitä nyt? Miksi sulla on kaksi? Fuck! Miksi on kaksi? Mitä vittua? Mitä teet? Oh my fucking god, what is he doing? Mä oon ihan nikkujalla. Mä vaan Mitä teet? Good for mashing. What the fuck? Mä voin leikit liikuttaa näitä molempia. Miksi sä oot kaksi? Miksi sä oot kaksi? I'm so scared. Mä en tehnyt yhtään lämää suhun, mitä tää on? What the fuck man? Noit ihmepelviä mä en kyllä tajua. Nyt se toinen katos johonkin. Oh my shit. Oh. What the fuck? Tästä tehdään sprintti. Tästä. Se on dash tää niinku... Kun Ash tekee se kaikista. Oh yeah! Mut on enemmän tommonen niinku... väistä. Miksi sä oot kaksi? It's not fair. Oh. Miten nää vesijututta? Miksi sä keskityt noin paljon, et tuu mitään? Joku on koeta selvittää tästä pelistä. Niin kuin... No, mä ymmärrän niinku joku... Oho! Oh, nice. Mä tykkään tästä niinku arttailusta, mitä tää näyttää, mut mulla ei oo mitään hajua, mitä tää niinku toimii. These buttons though. Siis tässä on se... Steamista saa just Early Accessilla. Sä voitit. Game! Niin, siinä on se... Mä Trailerin katsoin video. tossa luki 15 T. Missä? Tossa. Niinku first. Niin. Niin siinä on semmonen... traileri tähän näin. Niin siinä jäbä vetää kunnon kombo, heittää aivan helvetinmoista ovnausta. Meillä tässä ei oo mitään hajua. 8 minuuttia vai? Tässä voi vaihtaa näitä värejäkin. Tää on ihan niinku Smashi. Jep. Mitä Smashia sä oot pelannut? Mikä se on se, mikä oli viile? Oho. Brawl. Ei mun mielestä. Oh shit. Oh, fuck. No. Vitsi tää on hyvä. Oh, damn! Get fucked up, mate. Ei. Oh! Mates. Oh! Slap me! No! Tää on vähän helvetin hauska. Kovaat ymmärtää sitä, mitä tässä tapahtuu. Jep. Huomenna me pelataan varmaan Wormsia. Ehkä. Pelataanko? Pelataan tänään periaatteessa, mutta siis tulee myöhemmin Niin. ulos. Whiplash game! Mä laitan linkin varmaan tää niinku Steam-pageille. Tää on... Ne, jotka on tehnyt tän pelin, tarvii oikeesti jonkunlaista... Damn. Mikä toi oli? Onko se joku blokki? Vois se.
Nää on blokki tai väistö. Oho, täällä voi niinku nyrkkeillä tällä. Hoi, hei. Ho, hu, hi. What the fuck was that? Damn! Melkoinen heijari, saatana. Mä en ikinä ollut kyllä hyvä Smash Brosissakaan. Mä en ikinä hyvä ollut missään tämmöisessä tappelupelissä. Get wrecked! Sulla oli vielä 2 tollasta niinku elämää jäljellä. No, tää oli niinku vaihtu tää. Ja mä vaan hyppäsin ja... Ja alas hyppäsit vaan pois. Tää oli hyvä hahmo. Mä kokeilen kuitenkin jotain muuta. No, otetaan joku muu taso. Tää onkin se jes. Mut Smashi sitä... Se on kun painaa 2 kertaa johonkin suuntaan, niin se lähtee sprinttaamaan. Ui! Oh, Jesus Christ. Kyllä mä niinku sen story modin vedin läpi, mut mä en kyllä hyvä niinku niissä... Vai tässä pelissä? Ei kun siis Smashissa. Onks tässä Whip? pelissä mitä tästä tarvitsee? No tää on early, niin ei oo vielä. What the fuck was that? What? Ui! Oh, Jesus, kun tää vaan lähtee rullaamaan tuolla. Niin miksi tässä niinku... Sä voit tehdä tommosia niinku... Kato, tää takanäppä on vissi joku spesiaali juttu. Eikä oo. Ainakin kun mä painan sitä... What the fuck? Ei. Tää on hektinen peli, Tää on kyllä intense. Suosittelen, jos olisi 4 kaveria. Älä se olis vähän jees. 3 kaveria plus sinä. That would be fucking amazing mode. Mä en muista, että Smash olisi ikinä ollut näin niinku intensiivistä. Jos vielä nää pelit, nää ukkelit, niin ois. Joo, mutta on, niin kuin mä sanoin, Early Access tuolla näkyy tuolla alhaalla. Steamissa joku päivä tää julkaistaan, ehkä, toivottavasti. Niin. Jos niinku riittää rahaa. Mikä tää on ju... onks se niinku... Toi OP tähän. Jep. Me tarvii käyttää mitään muuta kuin... Sä tässä joku tämmönen hyppyjuttu. Ui, saakeli! Mä voin käyttää sitä niinku... tappaakseni suut. Op! Jep. Oh. Mulla ei mitään helmilta miehen. Jep. Wow. Vähän toi on OP joskus. No! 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 Get! Oh, Jesus! No! Yes! Fuck! Kuinka kohan mä mä iskin sua? Ei. Ja nyt me ollaan tasois. Takana hiljaa täällä. Liikaa veteliä. Eikä oo. Aivan liikaa veteliä. Just hyvä. Nyt kun enemmän ihmisiä, niin tätä kunnolla. Saako? Mä en ainakaan niinku tuu ostaa tätä niinku early access. Nyt kun tää niinku oikeesti tulee. Mä en todellakaan supporttaa early accessia. Jep. Sit sulla on joku tommonen... Siis toi on niin OP. Oletko teille vähän karkkia illaksi? Kaljaa. Siinä on. Ei ollu ihan. No, antaa vähän aikaa olla jossain, niin kyllä sit tulee viinaa. Se toi meille puolukoita. Tää on niin vaikea hahmo. Ja tää on niin helppo hahmo. Vitsi toi oli helppo. Piti vaan rämpyttää. Yhtä iskuu. Nee. Mitähän muut tässä on? On tässä joku story mode. Tai tulee olemaan varmaan.
Journey mode. What? Niinku onko se turnaus vai? Vähän se Aa. kuulostaa. No, mun mielestä tää on ihan jees tällä vetää vaan tavallista. Teams. Pitäisikö pelaa botteja vastaan? Ui vitsi. Saaks tästä? Saa. Nice. Level 5 on kanssa niinku hyvä. Varmaan siinä keskellä just. Kokeillaan. Oliks tää hyvä? Se on nopea, mutta en mä oikein tiedä. Aina täällä. Mä testaan tätä. Miten pystyy vaihtaa väriä? Oi vitsi. Kun on Goku tää. Voi vitsi, tää näyttää tää supersankari. Se näyttää Tää. näköisen. Joo. Mä en varmaan nää pitää meidät turpiin niin pahasti. Mulla onko mällisyöksy viisi? Ei no ihan samat kuin me. What is this? Meillä pitäis varmaan valita. Eikö se oli, mä laitoin sen randomi. Ja tässä ei oo kovin montaa hahmoa. No joo. Ei oo sillä Tässä ei ole mitään mitä tässä tapahtuu varmaan niinku pitää vaan koittaa seurata omaa henkilöä. Niin. Oh! Jesus Christ! Mä kuolin jo kerran. Mäkin. No! Yes! Melkein double killin sai. Vai oliko se sinä? Joo, mä tulin tuolta ylhäältä tämmöisellä Tiger Punchilla. Tää on ihan level tää yksi. Ei! Mä lähden tänne alas. Toisella hetkellä kaksi on. Fuck. Dead. Shit. No mut nyt me ollaan tasoissa noiden kanssa. No. Tää on intense. Oh! Tää on fucking intense. Mä vois oikeesti nähdä itteni pelaamassa sitä näin. Niin. Et mä en todellakaan tykkää näistä taistelupeleistä. Ehkä kun Tekken oli joskus. Niin. Siinä oli se champion juttu. Niin. Tää aina kusi sille salamatyypille. Joo. Yes. Mut tää on niinku oikeesti Toi hauskaa. champion on ihan OP, toi Jetterburn. Ehkä niitten pitää vähän twiikata näitä asioita. Mut tää on värikäs. Tässä on niinku pitää tehdä koko ajan jatkuvasti jotain. Tää on Jep. ehkä tehdään lisää joskus. Sitten jos sais jotain pari komboa jokaiselle henkilölle, niin se olisi vielä niinku... Mutta tässä varmaan on semmosia komboja, niinku Smashissakin on semmosia komboja, että sä voit heittää ne ylös ja lyödä uudestaan ja lyödä uudestaan. Mutta jos näyttää Sale se video, mikä tuli tän mukana, se traileri. Mitä nää? Ahaa. Mut joo, se oli, mikä tää pelin nimi ikinä olikaan. No se lukee siinä titlessä. Niin, joo, kattokaa ihan se, kattokaa siitä. Niin. No niin. Meillä oli Ja- hauskaa. Jep. Tää oli yllätys niin. Niin, mä en ois uskonut. Jep. Kiitos katsomisesta. Ja. Sponsored by. Taekwondo. Tai kuutiot. Taikuutiot, joo. Niitä löytää sieltä S-Marketin No, vittu. lihatiskiltä. Just hyvin.